kysymyshetki tulee olemaan ihan paska, niin se johtuu siitä, että mä oon vähän kipeä. Joten, please, älkää lähtekö pois. Mä tarviin kattoja. Mikä on sun lempipokemon? Agumon. Mikä oli parasta Tubekonissa? Mä ehkä sanoisin, että se, kun mä en voittanut mitään palkintoa. What? Minä? Mä oon vuoden lifestyle kanava. Fuck you. Missä fantasiamaailmassa asuisit? Mä asuisin semmosessa fantasiamaailmassa, missä 12-vuotiaat ymmärtää sarkasmia. Kissat vai koirat? Kumpi olikaan se, joka on onnellinen aina, kun sä tuut kotiin ja ei kynsi sun silmiin päästä, kun sä nukut? Niin se. Mikä on sun lempivaatemerkki? Semmonen kuin halpa. Kuusi vai koivu? Poppeli. Koska osaatko soittaa mitään soitinta? Lasketaanko sorsapilli? Koska sit joo. Onko sulla koskaan murtunut mitään? On. Nimittäin mun sydän. Ei oikeesti. Kuka on sun lemppari naistubettaja? Röpönen. Koska se on mun bitch. Oh! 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 Mitä tekisit, jos sulla olisi vaan yksi tilaaja? Varmaan porno. Jos joutuisit käyttämään viikon mustia tai valkoisia vaatteita, kumpia käyttäisit? Ai että. Tää on aika paha. Nyt en kyllä osaa vastata. Tää on vähän hankala kysymys. Varmaan valkoisia. Sanotaan valkoisia. Joo. Mikä on Mäkkärin paras ateria? Whopper. Täyttekö te? Koska se on Burger King. Mitä tekisit, jos kuulisit, että koko maailma räjähtää? Woo! Oh yeah! Mä en tiedä. Varmaan itkisin. Tehdään loppu vielä tämmönen nopea snappikysely. Nyt mä sanon teille, että laittakaa mulle snappiin kysymyksiä. Tossa avaa tunti sitten. Ja nyt vastataan näihin. Katsotaan, tuleeko tästä mitään. Miten menee? Joo, okay. Elämäsi huonoin muisto koskaan. Tähän kysymykseen vastaaminen! Ahaa! Onko sinulle koskaan sattunut mitään noloa koulussa? Joskus ala-asteella oli lihapullia safkana ja sitten mä söin niitä ja sit mulla oli joku vatsatauti, että mä oksensin keskelle käytävää. So that was fun! Ootko sä koskaan ollut raskana? Meinaa sun maha näyttää siltä, että olet. Mutta jo siinä tämä kysymyshetki tällä kertaa toivottavasti on aivan täysin paska, koska mä oon oikeesti vähän kipeä, kuten mun äänestä kuuluu. En voi hyvin. Ei! Haluan vielä tähän loppuun sanoa, että kiitos kaikille, että tulitte moikkaamaan Tubekonista. Te olette aivan mahtavia. Mä en edes ymmärrä, kuinka paljon teitä on. Teitä on niinku 50 000. Mitä? Kiitos. Kiitos, että jaksatte tilaa. Kiitos, että jaksatte katsoa. Te olette aivan mahtavia. Mä lähden nyt tästä menee heilumasta. Moi moi!